Hei, mä oon Saarisen Hetu. Tällä hetkellä vielä Munkkiniemen seurakunnassa nuorisotyön ohjaajana. 40 vuotta suunnilleen mä oon tehnyt kasvatustyötä partiossa ensin alkuun ammattilaisena ja sitten seurakunnissa välillä ollut vuoden Tukholman suomalaisessa seurakunnassa ja välillä Namibiassa partiotyössä vuoden. Välillä järjestötyössä Suomen lähetysseurassa, mutta koko ajan kasvatustyötä pääasiassa kirkon viitekehyksessä. Ja jossain kohden rupesin miettimään, että olen valmistunut kirkon nuorisotyön ohjaajaksi vuonna 1979. Sen jälkeen paljon kouluttautunut, mutta en mitenkään ammatillisesti, muodollisesti ikään kuin saanut lisäpätevyyttä juurikaan. Ja niinpä sitten, kun tuli AMK, niin mua rupesi kiinnostamaan, että voisiko saada niin kuin korkeakoulupätevyyden. Ja keksin, että HUMAK olisi aivan loistava paikka tehdä yhteisöpedagogitutkintoa. Hain, pääsin, ja olisiko siitä nyt 4 vai 5 vuotta, kun valmistuin yhteisöpedagogi AMK:ksi. HUMAK-alumniksi ryhdyin heti, kun siihen tehtävään kysyttiin. Meillä jo aikuisopinnoissa opiskeluaikana oli puhetta alumnitoiminnasta, ja mä ajattelin, että ilman muuta hirveän tärkeä työ alumneilla olla kertomassa niin kuin uusille opiskelijoille tai niille, jotka on ammattiin valmistumassa, niin siitä, mitä työ on ja mitä työelämä voi olla. Mä opiskelin semmoisessa aikuisryhmässä, jossa meitä oli 42 hyvin erilaisista taustoista tulevaa. Osa ei ollut kasvatuksen kentällä paljonkaan töissä silloin, kun ryhtyivät yhteisöpedagogiksi opiskelemaan. Ja sitten oli ihan muutama kollega kirkon töistä ja sitten oli paljon järjestökentän ja kunnallisen nuorisotyön osaajia opiskelemassa. Ja mä nautin siitä, että mä sain niin monipuolisesti keskustella ja pohdiskella niistä asioista, mitä me opeteltiin ja mitä meidän työhön kuului. Ja se, mikä mulle oli myös aika tärkeää, oli se, että opintojen myötä pääsi kiinni niin kuin ajankohtaisiin asioihin ja teemoihin. Ja sitten oli tiettyjä teemoja, joita mä en ole koskaan omana opiskeluaikana, niin silloin 70-80-luvulla opiskellut. Joku verkkonuorisotyö, ei internettiä juuri ollut melkein olemassa silloin. Ja monta muuta semmoista. Ajattelen, että työelämässä alumnina toiminen voisi olla myös sitä, että saisi HUMAKilta semmoista ajankohtaista tukea niihin juttuihin, joita tällä hetken nuorisotyön ja kansalaistoiminnan kuvioissa etenee. Mä jotenkin silloin, kun sen oman opiskeluporukkani kanssa olin aktiivisesti yhteydessä ja seurailin sitä, minkälaisia työpaikkoja kukin löysi. Että kun me oltiin niin erilaisissa ympyröissä, erilaisissa töissä, eri foorumeilla, eri puolilla Suomea, niin yksi sun toinen pystyi vinkkaamaan ja kysymään, että hei, onko teillä tietoa tällaisesta, ois paikka tämmöiselle hyvälle tyypille. Ja mä ajattelen, että jotenkin semmoiset piilossa olevat työpaikat tai sellaiset, joista ei ehkä itse kuule niin kun, tai näe ilmoituksia, niin ne voi tulla näkyväksi sillä tavalla, että on olemassa tämmöinen alumniverkosto. On aika hienoa olla HUMAK-alumnina. Se ei mun mielestä ole mitenkään vaativa, raskas tehtävä. Mä haluan jotenkin kannustaa ja lähettää kannustaa kaikkia verkostoitumaan ja tarttumaan erilaisiin haasteisiin. Te, joilla on pitkä työelämä tai jo jonkin verran työkokemusta, niin jakakaa omaa osaamistanne nuoremmille tai kokemattomimmalle. Olkaa käytettävissä ja oppikaa niiltä nuorilta myöskin. Se on myös tärkeää, että molempiin suuntiin kulkee osaaminen ja ymmärrys ja innostus.